vailla pyörimyrsky käytävillä sinkoa. Vara pyykkivuoron sitten vasta linkoa. Pihan siistettä vaali. Tarjous tuotteita haali. Lehden yleisö palstalle kirjoita. Mestari leipuri. Irma. Taloyhtiö aktiivi. Irma. Järjestelmällinen jouluihminen. Se on pyörimyrsky Irma. Maire töitä, paiskuun. No, aika laajat liikkeet. Tuvassa saa näköjään nukkua lumitöiden ohi. Voi kuule, käypäs katsomassa takapihalla, minä tein sinne vähän lumilyhteitä. Ja mitenkäs me nyt saada yksin nämä kaikki lumet lapiot? Eihän tuosta tule mitään. Kato tällä tavalla. Äi, työn! Minä... No! Ikinä nuohottu! Mitä sinä huudat siellä? Opeta! Rekkolle! Tuli tupen rapinat! Jokohan se olisi kahvitauon paikka. On tässä jo muutama kuutio varmaan mennyt. No, jos sinä taukoa tarvitset, niin mene vaan. Jää sinä tänne heiluttelemaan, niin etpä en ole keittiössä tiellä. Mitä? Minä keitän kahvit! Kyllä minä keitän! Kyllä minä! Maito unohtui sen. Minä hain. Hieno tila. Niin on. Meidän suvussa on melkein aina osattu. Lisää kahvia, siskokultani. Ei, kiitos. Minä en koskaan juo kahta kuppia Emmerdalen jälkeen. No jos minä itselleni sitten vai? Siitä on jo vuosia. Mutta me olimme nuorempana Amerikassa aikamoisia kulttuuririentojen suurkuluttajia. Kerrankin joululla kävimme kansallisteatterissa ja siellä oli eräs minuun kovasti kyvyllään vaikutuksen tehnyt nuori näyttelijäherra Vesa Vierikko. Mairikin siinä vieressä rapisteli mitä karamelleja koko ajan. No, kuitenkin esityksen jälkeen lämpiössä minä kävin nopeasti ihan pikaa puuteroimassa minun nenääni. Ja mitä teki Maire sillä välin? Lämpiöön lompsi itse Vesa Vierikko. Ja Maire pyyti häntä yhteiskuvaan kanssaan. Eikä odottanut minua. Ai hei. En tiennyt, että sinäkin seuraat Emmerdalea. Jätit pannun pöytään. Maito härskiintyy. Nämä tiskit eivät tee itse itseään. Entäs lumet tuolla pihalla? Voi kyllä, minulla pysyy lapio kädessä. Entäs kirves? No sehän vasta pysyy. Entäs neula ja lanka? Voi kuule, miksi sinä olit kapaloissa, kun minä tein sinulle sukkia? Ilmanko on ollut niin kylmät varmaan. Minä olen kuule 1000 kertaa parempi tilan emäntä kuin sinä. Et ole. Ja siitä voi lyödä vaikka vetoa. Mikä on panos? Tila. No onhan tämä vähän retuperällä. Miten on? Kiinni veti.
Katsoppa miten nopeasti syttyy. Hyvä, kyllä huudella vanha tuonen marja. No niin, kumpi kestää kovemmat löylyt? Katsotaan vain. Tuosta! No niin! Tuosta! No, joku alkaa hiki virrata! Ai. Siiteri ja lakeus on suuri, Irma siellä lunta lapia. Kuva, polttaa. Vai hankeen pyörimään, no sehän passaa. Oi.